Moi, eli täällä on Yummy Cake LPS ja tässä on vaihtopetsi video. Eli ensimmäinen vaihtopetsi, jossa ei pitäisi olla mitään. Ehkä väri on tosta vähän levinnyt. Tosta. Ja sitten tosta ihan varmaan onko tarkoituksella erikseen. Te voitte sitten itse ottaa ne pois, jos te haluatte, mutta minä en niitä ota, koska kumminkin pilaa petsukin. Täällä on siis tietenkin reikä, koska mä otin uusi ja tuolla on LPS ja tuolla nyt on ne vuosiluut ja kaikki. Sitten toinen on kasmäärupella, ja tää on siis viimeinen myös. Tässäkään ei pitäisi olla mitään likaa. Tälläkin on reikä ja sitten LPS. Mä haluan tiettyjä petsupeita, menin kahteen, eli minä haluan pelkästään näitä kukkereita. Koska meillä on vain yksi ja me tarvittais toinen, niin jos viittis vaihtaa tai jos joku haluaisi vaihtaa, niin ekaksi me ainakin ajateltiin yhtä, mutta jos et sä välttämättä haluat kaksi, niin voidaan neuvotella siitä. Eli ne on tämmöset. Joo, eli tommoset. Niin jos välttämättä haluat kaksi, niin me voidaan siis neuvotella siitä. Mut alun perin me lähdetään siitä, että yksi kokkeli yhteen. Mutta moi moi!